Nämä vänkärit on käteviä välineitä puunkaatoon, mutta aina nämä ei mahdu sahausrakoon. Teräketjuista osa on niin kapeita, että sahausraosta tulee liian pieni tälle vänkärilattapalalle. Sahasin tuohon koivupölkkyyn eri sahoilla uria. Tämä ensimmäinen on sahattu Stihl MSA 70 akkusahalla. Siinä on 1,1 millin vetolenkki. Se on hyvin kapea. Sahausrako tulee siitä. Sitten tämä seuraava on sahattu myös akkusahalla Stihl 220. Siinäkin on 1,1 millin vetolenkki, mutta tuo ura on vähän paksumpi kuin tässä toisessa. Ja sitten tämä kolmas on sahattu myös akkusahalla Stihl MSA 300. Siinä on 1,3 millin vetolenkki. Ja sitten tämä viimeinen on sahattu pensasahalla. Se oli Husku 560 XP ja siinä on 1,5 millin vetolenkki. Mulla on tässä ensimmäisenä Husqvarna vänkäri. Tuo lattapala tuolla päässä on hyvin järeä. Tuossa lattapalan päässä on kohoumat molemmin puoli. Ne vielä lisäävät vänkärin paksuutta tuosta aivan kärjestä. Katsotaan sitten, miten vänkäri mahtuu noihin uriin. Tuonne suurimpaan se menee aivan pohjaan asti. Siinä laipassa oli 1,5 millin ketjuura. Tähän seuraavaan ei vänkäri mene enää kuin puoleen väliin. Siinä laipassa oli 1,3 millin ketjuura. Sitten tässä seuraavassa laipan ketjuura oli 1,5 milliä. Siihen tuo vänkäri ei mene enää kuin kärjestään. Ja sitten tähän viimeiseen, tässä oli myös 1,1 millin ketjuura, mutta tämä on vielä pienempi ketju, sinne vänkäri ei sovi ollenkaan. Tuosta vänkärin lattapalasta näkyy, että se paksunee vähän tyveä kohti. Sen takia se upposi noihin joihinkin sahausrakoihin vain osittain. Sitten tässä on Stihlin vänkäri. Tässäkin lattapala paksunee hieman tyveä kohti ja sitten tuolta vänkärin kärjestä näkee, että siellä on pienet kynnet molemmin puolin lattapalaa. Tuohon kauimmaiseen paksuimpaan sahausrakoon tämä vänkäri meni helposti, mutta tähän seuraavaan enää osittain. Ja tässä laipassa teräketjun vetolenkin paksuus oli 1,3 milliä. Ja sitten on 1,1 milli ura. Sinne tuo vänkäri mahtuu enää vain kärjestään. Ja tänne viimeiseen ei ollenkaan. Sitten tässä on Pahkon vänkäri. Tämä on aika lailla samanlainen paksuudeltaan kuin tuo äskeinen Stihl. Tuohon takimaiseen sahausuraan tämä upposi kokonaan, mutta tähän seuraavaan enää vain hieman. Ja tässähän oli 1,3 milliä tuo vetolenkin paksuus. Sitten tässä on tuo 1,1 milli ura ja sinnehän tämä ei mene enää oikeastaan ollenkaan ja tähän viimeiseen ei sitten senkään vertaa. Minulla on sitten vielä tässä tämä yhdistelmävänkäri. Tämä on Husqvarnan. Stihlillä on kutakuinkin samanlainen vastaava yhdistelmävänkäri. Tässä yhdistelmävänkärissähän on tuo umpiteräksinen lyöntiosa, pallukka tuolla alla. Tällä voi lyödä kiilaa. Yhdistelmävänkäri upposi tuohon takimaiseen isoon uraan ihan pohjaan myöten. Ja sitten myös tähän seuraavaankin 1,3 milliseen riittävä hyvin. Ihan käyttökelpoinen tällaisen laipan kanssa. Ja tämä seuraava oli 1,1 millinen ja siihen tuo yhdistelmävänkäri upposi kohtalaisesti. Juuri ja juuri sillä puun kaataa, mutta ei tuo hyvä ole. Ja sitten tähän kapeimpaan 1,1 milliseen yhdistelmävänkäri ei sovi ollenkaan. Jos vänkäri ei sovi sahausrakoon, niin kiilat aina mahtuvat. Tässä on Ohsenkopfin kiila. Tämä on hyvin kapeakärkinen. Se mahtuu kyllä ihan hyvin tuonne kapeimpaankin uraan. Tässä on Hardhead kiila. Tässä kovapäässä on metallinen kanta, tuo punainen osa tuolla ja metalli uppoaa sinne, ulottuu sinne tuonne kiilan sisään asti.
Toisella puolella on isot pitokynnet, että kiila pysyy puun sisässä. Paksuimpaa uraan tämä mahtuu oikein hyvin. Ja entäs sitten tänne? Kyllä se tuonne kapeimpaankin mahtuu, vaikka ei tätä tuollaiseen sahausuraan ole tarkoitettu. Tässä on stiilin kaatokiila. Tämä kiilasarja on hyvin kapeakärkinen. Tämä stiilin kiila olisi käyttökelpoinen näissä molemmissa 1,1 milli urissa. Husqvarnalla, niin kuin monella muullakin, on monenlaisia kiilasarjoja. Tämä malli on hyvin nopeasti paksuuntuva. Tämä on oikein hyvä tässä 1,5 milli urassa, mutta sitten tässä 1/3 alkaa tehdä tiukkaa heti kun sen tuonne työntää ja tähän 1,1 milli uraan niin ei uppoa enää juuri ollenkaan. Sitten on vielä Pahkon kaatokiila. Tämäkin on melkein hitaasti kapeneva ja siinä on tuollaiset isot pitokynnet. Tähän 1/5 tämä menee helposti, samoin 1/3. No, tuonne ei enää kovin syvään eikä tänne, mutta kyllä tämä ihan toimiva kaatoväline olisi näissäkin sahausraoissa. Näissä vaan sitten kiilaa pitäisi pitää kiinni sen aikaa, että sen saa lyötyä vähän syvemmälle tuonne sahausrakoon.